tulee hyökkäys, tulee torjunta, niin se, että mikä sulle itsellesi on kaikkein paras tapa käsitellä niitä tunteita, että jollekulle se ylimääräisen tuskan ja ahdistuksen purkaminen ihan siihen, että vaikka menee juoksemaan, voi jo auttaa, että se laskee sun kehossa sitä jännittyneisyyttä ja surua ja sitä kirjaimisesti fyysistä pahaa oloa, mikä rutistaa sua kasaan. Jotkut haluaa puhua siitä vanhempien kanssa, jotkut voiko saattaa vaikka vetää räppiä kasaan siitä, että et jotenkin saa sen, sen tunteen ulos. Mutta se, että helppo vastaus varmaan, että älä jää yksin. Niin. Että sitten, ja puhu jonkun kanssa, että kun sä sanotat sitä, että miltä susta tuntuu, niin ja joku ehkä antaa jotain vastakaikuun, niin se ei ehkä tunnu niin isolta. Oman pään sisällä kaikki on valtavaa, ja sen ulkopuolen näkeminen on tosi hankalaa. Että se suru ja tuska ja paha olo, se täyttää sun maailman.